No niin, täällä on kalastamassa haukea part 3. Iskällä vapa taipuu ja... Kohta on siima poikkoon. Räikkä laula. Räikkä laula. Hosianna. Halleluja, halleluja. Tämä kuuluisa mörkö siellä. Kyllä. Tämä se on se Severijoen kuningas. Vie venettä. Kyllä. Meillä on täällä oikein perämoottori. Se on tällä hetkellä hauki, ehkä. Emme ole vielä nähneet, emmekä saaneet kuviin. Nyt saattaa tulla. Ei tule. Katso, kävi. Vai kävikö? Oi, oi, oi! Hirviä mönni! Ei heleka! Huhuu! Ei! Ei voi olla tosi. Toi ei oo kala. Toi on mörkö. Tuo on hirviö. Se on hirviö. Oikeesti. Ohoho. Oi oi. Siinä näette pituuden. Varmaan on yli puoli metriä. Ainakin. No niin, nyt saadaan ylös ehkä. Otan puukko. Kyllä se on jalkoissa. Tää nyt on. Mene toiselle reunalle. Oi oi. Siinä se on. Ja sieltä vielä tulee. Ei osunut hyvin. Sinne se taas lähti. Siinä näitte sen mörri. Päätöksä räikkää. Kato, nyt se tulee taas esiin. Siinä se on se mörkö. Hirviän kokoinen. Oi hyvänä aika. Ei saakeli. Krokotiili. It's a dinosaur. Ota kiinni ja nosta! Ei saa. Noni, nyt se nousee! Oi saakeli! Kattokaa mikä laitos! Hirviä! Ei ole tätä isompaa ikinä nähty. Oi hyvänä aika! Kattokaa, kun on purrus syvälle tuon meidän uistimme. Otappa käteen, niin otetaan tämmönen yhteiskuva. Oho! Siinä se on, että näy kokonaan. Tänne taakse. Severijoen kuuluisa mörkö. Kyllä! Tämä se on se mörköjen mörkö. Nyt lähdetään fileeraamaan. Se on moro.